No niin, morjesta pöytään. Nyt tulee helppo ruoka tehtyä tässä. Ajattelin tehdä tämmösen ruusukaalipastan. Elikkä tässä siinä on ruusukaaleja. Mä puolitan ja pahdan uunissa. Sitten mulla on ihan täällä makaronia. Eli se nyt käyköön pastasta, se on sama juttu. Sitten käytän siihen tuorejuustoa, valkosipuli, yrtti, tuorejuustoa, parmesaanin raastetta ja sitruunan tästä kuoresta raastan tämän kuoren antaman kirpeyttä. Helppo resepti. Ja tällainen nyt tällä kertaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Sitten tehdään tämä soossi nyt sitten, eli tämä tuorejuusto sinne. Tuorejuusto sinne, joo. Sitten parmesaaniraastetta. Pippuria. Ja suola. No niin, siinä on soosi sitten. Tässä on mulla nämä ruusukaalit puolitettuna, niin sinnepä sitten vähän öljyä. Näin. Joo, eli meinaspa unohtua tämä sitruunankuore raaste täältä joukosta pois, mutta eipä se ole vieläkään ihan liian myöhäistä, eli mä sitruunankuoren raaste antaa semmoista sopivaa kirpeyttä tähän. Vesikiehu vuorossa on makaronien keittäminen. Suola. Joo, ja sitten mitataan makaronit tällä tavalla.
Eiköhän ne ole mitattu. Hieman vielä mitata lisää. Kymmenisen minuuttia siinä menee, kun nämä kypsyvät. No niin, siinäpä nyt sitten olisi makaronit keiteltynä. Sitten sekoitellaan tämä soosi sinne mukaan sitten. Näin. Sitten olisi nämä ruusukallit sieltä vielä mukaan, niin siinähän se sitten olisikin. Tällä tavalla. Se olisi siinä. Sittenpä katsotaan vielä sitten, miltä se näyttää lautasella. No niin, siinä on nyt sitten annoslautasella ruusukallipasta. Helppo homma ja maukas. Sellainen tällä kertaa. Oikein mukava, kun katselitte. Ja muistakaa, nyt on kokkisota numero 4 tulossa. Sunnuntaina kello 18 alkaa äänestys. Joo, ja se kestää se 2 viikkoa. Jonka jälkeen taas tiedetään yksi voittaja. Ei muuta kuin palataan asiaan ja moi moi!